pari nopeita vetoa ja heität mulle. Ja kopitellaan taas jo. Mitä sit piti tehdä? Kun sä oot heittänyt sen mulle ja mä vippaan sen tonne jotain paikkaan. Aha. Mä teen vasta. Aloita vaan. Mä heitäkään. Hyvä, kutsu Vau! Kari! Kari! Ja nyt on sun vuoro leikittää koiraa. Ei ääntä, pidä itsesi ja koira liikkeessä ja tehdään niin päin vielä, että käännä mulle selkä. Leikitä sitä siellä. 4 tassua maassa, että et lennätä sitä. Ja koko ajan liikkeessä. Voi pitääkin liikkua paikalta. Jatka vaan. Hyvä. Sitten kytketään. Koira, mä annan sulle hipnan. Ja kun se on nyt innoissaan siitä patukasta, niin nyt se jää sulle, tunne se sinne hupparin sisään, vaikka tosta kytkee se koira. Että se fokus olisi sinussa, jos mä otan sen nyt, niin pistä sinne, saadaan hyviä kuvia. Ei se mahdu varmaan siihen taskuun, niin työnnä ihan sinne sisään. Saan tänne jo. Juu. Saatko tonne Alakautta, se ei varmaan mahdu. Alakautta työnnä sinne. Tää hyppää. Hei, Joo. nyt! Noniin. Elovia istut leelu. Joo. Hyvä. No. Sitten hei, kävele pikkusen matkaa tonne päin pitkällä hipnalla. Joo. Sinne vähän matkaa kävele. Hyvä ja palaa takaisin sitten. Palaa siihen, missä sä äsken olit ja sitten siirteis. Kävellä vielä vähän tonne päin, mistä laukaukset tuli, mutta eipä se kauheasti kaiva se lelu esiin ja nyt hei, nyt tyyli on vapaa, leikki. Oi! Saat ottaa myös oman lelun, jos sulla oli siellä taskussa semmonen. Hyvä! Oi! Olipa hieno! No niin. Puissa. Nyt tää hauskuus on ohi.